Siinä on tuolla takana näkyy infopöytä, missä pääsee vähän tutustumaan meidän varusteisiin ja voi esittää kysymyksiä lajista siellä. Että siellä voi myös kysellä paikallisseuroista ja muista tuommoisista, että mitä löytyy. Ja toimintaa löytyy ihan Rovaniemeltä asti. Että siellä on, jos mä nyt oikein muistan, niin se oli Medieval Combat Sport Lappi. Niin se on uusi, mikä on perustettu nytte. Siellä on ainakin se ilmastokan iso osa vuodesta vähän mukavampi tälle lajille. Ja tässäkin on monen muista varustetta, mutta kuten näkyy, niin tuo nasaalikypärä on hyvin suosittu singlessä ja joukkueen kisassakin sen käytännöllisyyden takia. Se suojaa yllättävän hyvin ja sen muodon takia siitä on tosi vaikea ottaa kiinni. No niin, seuraava ottelu alkaa, eli Risto vastaa Jussi. Ja kuten ehkä näiden pitkälinjan ottelijoiden varusteista näkeekin, niin tää on kumminkin kovaa menoa ja tavara kuluu. Lähtee taas kovaa vauhtia, mutta jos näyttää siltä, että ottelijoiden vauhti alkaa hiipua, niin sit vaan kannustusta ylös ja huutoa, niin ehkä he saa sit raivolla vähän vedettyä vielä viimeisetkin mehut irti. Pyöri tässä tainnoksiin. Viehtele se! Ensimmäisen erän loppukirja, kuten näkee, kaikilla on vähän otteluja taustalla, niin nyt alkaa se nesteenotto ja kuumuus tekee tekosia. Sitten pieni lepotauko. Ja tosiaan jopa miekalla noi lyönnit usein kyllä myös tuntuu harmista läpikin, mutta yleensä sen huomaa vasta sitten parin päivän päästä. Ja ihmettelee, missä kaikki paikat särkee. Mutta tosiaan systeemiin isompaa niin harvemmin tulee. Mene. Ei voi väsyttää vielä. Jaksaa. Nyt olkaa ottele hieman väsyneet, eli pikku kannustus päälle vielä. No niin, siinä nyt sitten pisteen lasken. Mä haluan yhtä edustavia kuvia kuin viime vuodessa. Sä oot vaan niin verhanan tuloksellinen. Niin, kyllä. Voittaja Risto Järvinen! Risto Järvinen tavasti armikirjassa vei tämän ottelun. Onko päähänkin jonkun kerran? Osoit.